Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Nyt arvostelussa 40 vuotta täyttävä elokuva Clue the Movie, eli Cluedo, joka perustuu siis saman nimiseen tunnettuun lautapeliin. Ja kyseessä on nyt siis Cluedon 4K UHD julkaisun arvostelu. Eli taas kerran, kun kyseessä on 4K UHD-julkaisuarvostelu, niin puhutaan itse leffasta ja sen lisäksi myös julkaisusta, eli julkaisun kuvanlaadusta, äänenlaadusta sekä sitten lisämateriaaleista, eli ekstroista, jos sellaisia löytyy. Ja Cluedo on siitä jännä elokuva, että vaikka se onkin synnyinvuoteni 1985 elokuva ja vuoden 1985 elokuvia, sitä vuotta pidetään yhtenä parhaimpana elokuvavuosista, niin jostain syystä mä en ole koskaan nähnyt Cluedo-leffaa, vaikka mä oon todella paljon vuoden 85 leffoja nähnyt. Joten on tosi jännä, että tää on jotenkin jäänyt näkemättä. Mutta kiitos SF Studion, jolta sain arvostelukappaleen tästä, niin totta kai toki se piti heti pistää pyörimään. Ja sen lisäksi tietenkin, että tässähän on aikamoinen kästi ja kovia näyttelijöitä siis, ja murhamysteerit nyt aina on kiinnostavia. Ja tosiaan mulla ei ennestään ollut tästä nyt tietoa mitä muuta kuin siis perustuu Cluedo-peliin, ja se on aika lailla ne ainoat asiat, mitä mä tästä tiesin, joten oli ihan mielenkiintoista katsoa tää. Mutta ennen kuin puhutaan tästä leffasta, niin totta kai pitää mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuu, jos tykkäät tästä, pistä kanavatilaukseen, muistutukset kellosta päälle, näet aina, koska tulee uutta sisältöä, se tietenkin auttaa myös kanavaa. Ja jos haluat auttaa lisää kanavaa, tukea kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Ja sillä tavalla autat myös kanavaa. Ja jäsenet näkevät esimerkiksi videoita ennakkoon ja saavat nimensä sitten johonkin videoon ja sillä tavalla kunnioitusta ja muutakin kaikilta muiltakin katsojilta. Ja vaikka kyseessä onkin tämän leffan arvostelua, tämän Cluedon, niin sen lisäksi täytyy mainita, että jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa kulttielokuvia. Siellä kun käytät koodia Leffahullu, niin saat 10% alennusta ostoksista, joten kannattaa käydä vilkaisemassa, mitä kaikkia kulttikamaa sieltä löytyy. No niin, mutta Cluedo-leffan pariin. Eli Cluedo on varmasti monelle tuttu pelinä, niin myös itsellenikin. Onhan peli jo julkaistu alun perin vuonna 1949, eli se alkaa lähentelemään 80 vuoden ikää. Pelileffat, ne on tunnetusti menestynyt aina vähän heikohkosti, mutta kun kyseessä onkin lautapeli, mistä on tehty elokuva eikä videopeli, niin miten se sitten toimii? No, se toimii ihan mallikkaasti. Cluedo-leffa, tässä siis seurataan tämmöistä pientä porukkaa, joka kutsutaan tällaiselle mystiselle illalliselle, tämmöiseen suureen kartanoon ja mystisen isännän toimesta. Ja kun yllättäen joku sitten kuolee siellä, alkaa murhamysteeri. Ja kysymys kuuluu, oliko se Eversti Mustard kynttiläjalalla olohuoneessa vai kenties Professori Plum lyijyputkella keittiössä vai onko kaiken takana hovimestari? Eli ne tutut Cluedo-kysymykset on mukana menossa ja meiningissä. Tämä leffa ottaa vahvasti vaikutteita tietenkin sitä Cluedo-lautapelistä, koska tämä perustuu siihen, mutta leikittelee sillä perusasetelmalla ja repii sitä sitten vielä kunnolla huumoria. Eli tämä ei nyt ihan mikään perus murhamysteeri leffa, vaan tämä on kunnon komediaa, jossa kuitenkin on siis se murhamysteeri ja thrillerielementtejä myös mukana.
Ja koska tämä perustuu lautapeliin, niin tietenkin jotkut asiat ja elementit on siitä tuttuja, mutta eihän peruslautapeleissä nyt mitään niin kuin järin syvällistä tarinaa ole. Ei ole joku roolipeli tai jotain, mutta Cluedohan nyt ei ihan sellainen ole. Eli tämä ottaa sitä löyhästi mallia siitä pelistä. No sitten täytyy mainita. Mulla tuli tosi yllätyksenä se, että tämän leffan tarinan on kirjoittanut John Landis. Ja John Landis on todella iso niin ohjaaja kuin kirjoittaja, joka on tehnyt paljon hyviä komedia-leffoja. Toki leffan käsikirjoituksen on viimeistellyt sitten Jonathan Lynn, ja mutta tässä on ihan selvästi semmoista John Landis-fiilistä. Tässä leffassa on selkeät Landiksen leffojen fiilikset, tunnelmat ja ennen kaikkea sitä semmoista tuttua huumoria ja ovelia vitsejä. Sen lisäksi tämä muistuttaa paljon Chucker Abrams Chucker-leffojen huumoria tyyliin just Mies ja alaston ase. Sellaista pöhköä slapstick-huumoria, jossa vitsaillaan sanoilla ja niiden useammalla eri merkityksellä ja miten asioita voi ymmärtää väärin. Ja tämän elokuvan on ohjannut siis Jonathan Lynn, joka on siis myös kirjoittanut tämän kässärin sen Landiksen idean pohjalta. Jonathan Lynn ei nimenä itselle sanonut juuri mitään, mutta hänhän on ohjannut kasan todella tunnettuja leffoja, joista ainakin osan olen nähnyt. Eli hän on ohjannut leffan My Cousin Winnie, se serkkuni Winnie, Joe perilliset, Church and Pilcow, Nuijalle töitä, koko potti, jne. Ja mielestäni hän on onnistunut tässäkin leffassa varsin hyvin. Sitten täytyy mainita leffan musiikit. Leffan musiikit heti alussa pisti meinaan korvaan, koska sitten tuli jotenkin mieleen semmoinen Halloween-leffat yhdistettynä Friday the 13th-leffaan, niiden musiikkeihin, mutta sitten ripauksella huumoria ja semmoista murhamysteri-trilleri-fiilistä. Musiikista vastaa siis John Morris. Ja totta kai leffan lavastus, puvustus ja kaikki tekninen puoli on varsin kunnossa. Tämän leffan tapahtuvat sijoittuu vuoteen 1954, jolloin Cluedo-lautapeliin uusi ja se tunnetumpi versio tuli. No totta kai puhutaan näyttelijöistä. Eli leffaan lukeutuu monta legendaa, kuten Tim Curry, joka näyttelee tätä hovimestaria, Christopher Lloyd näyttelee professori Plumia, mikä on siis oikeasti mielenkiintoista, että Christopher Lloydilta tuli saman vuonna myös Back to the Future. Eli aika kovia leffoja herralta on tullut vuonna 1985. Michael McKean näyttelee Mr. Greenia, Eileen Brennan on Mrs. Peacock, Marilyn Kahn on Mrs. White, Martin Mull on Everest Mustard, Leslie Ann Warren on Miss Scarlet, Colin Camp on Yvette ja Lee Wing on Mr. Puddy. Ja kaikki tekee todella hyviä rooleja ja hyvin erityylisiä ja sopii hienosti tällaiseen niin kuin murhamysteeriin, mutta kyllä Tim Curry on ehdottomasti tämän leffan parasta antia. Ja varsinkin lopussa, kun päästään näkemään sitä oikein niin kuin taattua Tim Curry-sekoilua ja sellaista niin kuin kunnon komediaa ja päätöntä menoa, niin että mä vaan niin kuin nauroin ja nautin todella paljon siitä. Kaiken kaikkiaan siis tämä leffa Cluedo on varsin hyvä ja hauska murhamysteeri, joka ei ota itseään liian vakavasti. Se erottuu sillä myös muista saman tyylisistä leffoista, koska se ei ole semmoinen vakava thrilleri, vaan komediallinen versio. Tämä leffa lopussa on 3 eri lopetusta. Sillä ilmeisesti alun perin elokuvateattereissa ympäri maailmaa näki jonkun version leffasta. Sillä tehtiin 3 eri lopetusta. Et voinut tietää ennakkoon, minkä version näit. Ja nyt ne kaikki 3 loppuun on tässä
peräjälkeen tässä leffassa. Eli näet ne kaikki 3 vaihtoehtoista loppua, koska se on vähän niin kuin Cluedo-pelikin. Eli kun sä pelaat eri kerroilla, niin siinä on eri syyllinen ja tässä myös sama meno jatkuu. Tämä on vähän outo ratkaisu, että ne kaikki 3 loppua tuli peräjälkeen, koska ilmeisesti Jenkkien 4K UHD-julkaisussa saa itse valita, minkä version katsoo. Eli 3 erillistä versioa. Tässä oli lyöty kaikki yhteen. Siinä se ihan hauska. Siinä mainittiin, että yksi niistä on se oikea lopetus, mutta enemmänkin se, että katsoja itse saa päättää, että mitä mieltä oli ja mikä on hänen mielestään se hyvä lopetus. Tai onko sellaista, onko ne kaikki hyviä lopetuksia. Vähän niin kuin pelaisit pelinkin ja siinä tulee vaan eri vaihtoehtoja siihen syylliseen. Mä tykkäsin siitä ideasta. Ja muutenkin mä tykkäsin tästä leffasta. Mun mielestä tässä oli varsin toimiva se juoni, se mysteeri, se mysteeri ja se, kun nämä kisaajat tai nämä vieraat siellä juhlissa tai siellä yrittää saada sitten selville, että kuka heistä on se murhaaja, koska todennäköisesti se on joku paikalla olijoista, koska siellä talossa ei pitäisi muita olla. Ja mun mielestä se oli varsin toimiva ja tuli mieleen juuri tämä legendaarinen lautapeli myöskin. Ja tässä on oivaa huumoria mukana ja niin poispäin. Arvosanaksi mä antaisin tämän leffalle 8/10, eli mä kyllä viihdyin tämän parissa oikein hyvin. Ja kuten sanottu, koska tämä on 4K-julkaisu, arvostelu myös, niin puhutaan vähän tästä julkaisusta. Eli kuvanlaatu. Tässä on varsin hyvä kuva, kun ottaa huomioon, että tämä on 40 vuotta vanha leffa. Kuva on sen 1.851, eli perus 4K 2160p ja Dolby Vision myöskin. Tämä 4K-transfer on tehty alkuperäisestä filmin negatiivista ja se ei ole käytetty mitään DNR tai mitään, joten kuvanlaatu on kyllä hyvä. Tässä erottaa paljon yksityiskohtia, muun muassa talon mihin tämä tapahtumat sijoittuu, semmoinen kartano, niin siellä on hienoja yksityiskohtia puussa, kaiteissa, seinissä ja niin poispäin. Tämä ei ole välttämättä mikään värikäs leffa, mutta siellä on silti hyviä yksityiskohtia, näkee kyllä, koska tämä on 4K:na. Ja kuvanlaadulle mä antaisin arvosanaksi varmaan semmonen ihan 9/10, eli varsin toimiva. Ääniraita tässä on DTS HDMA 2.0. Ihan ok, mutta kun miettii, että on perus 2.0 mono, ettei stereo, niin ei kauhean erikoista. Arvosanaksi mä antaisin varmaan 8/10, eli varsin ok. Tai siis ei ole pelkkä 2.0 mono, vaan tämä enemmänkin 2.0 mono, mistä on tehty vähän sellainen stereo-mixapin tyylinen. Eli siis ihan ok. Ei mitään erikoista. Extrat. Tämä on perus Universalin Nordic-julkaisu, eli minkäänlaista lisämateriaalia ei ole. Mikä on vähän ikävää, koska ilmeisesti saman aikaan muualla maailmassa tulleessa julkaisussa on myös ekstroja. Muualla maailmassa siellä erikseen vielä on oikein, että tämä on se 40-vuotis julkaisu. Mutta tämä jää vähän tämmöiseksi peruskiakoksi. Mutta siitä huolimatta tämä on mun mielestä ihan hyvä. Ei tule liian paljon hintaa sitten tällekään, jos tämän haluaa hyllynsä saada tai päivitellä. Pistä kommentteja, hei. Onko sä nähnyt tämän leffan? Mitä mieltä sä oot siitä? Tykkäät? Et? Miksi et? Miten sulle toimii tää Cluedo? Tai niin kuin jos vertaat lautapeliin, niin mitä oot mieltä? Mitä mieltä oot näyttelijöistä? Entä ohjaajasta? Mitkä on sun suosikkileffoja häneltä? Tai jos sulla on esimerkiksi DVD, niin kiinnostaako päivitellä 4K:ksi vaikka tämän arvostelun perusteella, tai muuten vaan ostaa tämä 4K-julkaisu. Ja jos sulla taas on tämä julkaisu, niin mitä mieltä saat siitä kuvanlaadullisesti, äänenlaadullisesti tai niin poispäin. Lait kommentteja. Ja muista ottaa Leffahullun somekanavat haltuun, Instagram ja
TikTok ja Facebook-sivusto, Facebook-ryhmä Leffahullut, mihin kaikki voi tulla jättämään kommentteja, tai sitten YouTubessa tai Spotifyssa, niihin voi laittaa kommentteja. No niin, tämä Leffahullu podcast tällä kertaa, ei muuta, ensi kertaa, se on moro.